Luen erään lähetyssaarnaajan norjan kielestä suomentaman profetian, mitä pian tapahtuu. Sillä jos uskomme, että Jeesus on kuollut ja noussut ylös, niin samoin on Jumala Jeesuksen kautta myös tuova pois nukkuneet esiin yhdessä hänen kanssaan. Sillä sen me sanomme teille Herran sanana, että me, jotka olemme elossa, jotka jäämme tänne Herran tulemukseen, emme suinkaan ehdi ennen niitä, jotka ovat nukkuneet. Sillä itse Herra on tuleva alas taivaasta käskyhuudon, ylienkelin äänen ja Jumalan pasuunan kuuluessa. Ja Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin. Sitten meidät, jotka olemme elossa, jotka olemme jääneet tänne, temmataan yhdessä heidän kanssaan pilvissä Herraa vastaan, yläilmoihin. Ja niin me saamme aina olla Herran kanssa. Niin lohduttakaa siis toisianne näillä sanoilla. Ensimmäinen tessalonikalaiskirje, 4. luku, jakeet 14-18. Kello on 9 aamupäivällä. Rouva Andersen istuu radion ääressä ja kuuntelee lasten tuntia. Noin 4-5 minuuttia on kulunut, kun ohjelma äkkiä katkaistiin. Huomiota herättävä uutinen Oslosta. Kaupunki pakokauhun vallassa. Poliisiviranomaiset ilmoittavat, että on tapahtunut jotakin tavallisuudesta poikkeavaa. Sangen monta, ei tiedetä kuinka monta, lasta ja aikuista on kadonnut tietymättömiin. Viranomaiset eivät voi heitä kuuluttaa, kun kadonneita on niin paljon. Niitä perheitä, joita katoaminen on koskenut, kehotetaan antamaan mahdollisimman selvä tiedotus. Muutaman minuutin kuluttua ilmoitetaan, että suurtodilla 2 kaupantekijää on hävinnyt kesken työtään. Eräs kukkien ostaja kertoo, että hänen maksaessaan kukkiaan myyjälle tämä hävisi vaihtorahaa antaessaan. Sama ostaja kertoi myyjän sanoneen, kiitos Jeesus. Ja niin hän oli hävinnyt. Hän hieroi silmiään, sillä hänestä näytti kuin sumua olisi ollut hänen edessään. Mutta kukkakauppias oli poissa, samoin sumukin. Siinä samassa alkoi eräs nuori äiti huutaa hirveästi ja riuhtua tyhjää lastenvaunua. Hän juoksi ja huusi. Joku on varastanut lapseni. Se oli 8 kuukauden ikäinen poika. Missä on poliisi? Poliisi oli kyllä lähellä, mutta hän ei voinut tehdä mitään. Joka puolelta kuului huutoa ja kohua. Suuri lihava kauppias juoksi ulos liikkeestään ja huusi. Auttakaa! 2 liikeapulaista hävisi yhtäkkiä myymäläpöydän takaa. Myös Tukholmasta ilmoitetaan, että suuri joukko ihmisiä on kadonnut samalla tavalla kuin Oslossakin, ja kaupunki on pakokauhun vallassa. Nyt myöskin Kööpenhamina ja Helsinki ovat ilmoittaneet samaa. Maaseudultakin on saatu tietoja katoamistapauksista. Joka paikasta on lapsia ja aikuisia kadonnut. Poliisi ei voi selvittää tätä asiaa. Ulf, sanoo rouva Andersen, mitähän tämä nyt on? Hän astelee ulos kadulle ja silmäilee kaunista huvilakaupunkia. Kauniita pikkutaloja aitauksen ympäröimänä. Tuolta tulee rouva Holland. Hän peittää kasvonsa käsillään ja huutaa toivottomasti. Ruut, Ruut. Siinä samassa hän huomaa rouva Andersenin ja kysyy häneltä. Oletko nähnyt ketään vierasta kulkevan täältä? Ruut on kadonnut. Hän on poissa. Huusin huutamistani, mutta kukaan ei vastannut. Minusta tuntui, että joku nousi ylös seinää pitkin, mutta olen varmaan pyörryksissä. Ruut, missä olet? Kuka hänet vei? Hän itkee katkerasti. Mutta tuoltahan tulee Andersen. Tuletko sinä nyt tähän aikaan, kysyy rouva Andersen. Kellohan on vasta 9:30. En jaksanut enempää. Kaikki on sekaisin työpaikalla. Monet työmiehet ovat hävinneet salaperäisellä tavalla. Koneet pysähtyivät yhtäkkiä. Luulimme onnettomuuden tapahtuneen. Etsimme heitä, mutta heistä ei näkynyt jälkeäkään. Silloin eräs, joka oli kulkenut kokouksissa ja sanoi itseään kristityksi, alkoi huutaa. Nyt se on tapahtunut. Mikä sitten on tapahtunut, kysyin.
Jeesus on noutanut omansa. Hän itki ja huusi. Minä jäin jäljelle, minä jäin jäljelle. Pyysin häntä vaikenemaan, mutta hän vain yltyi. Oli kauheaa kuulla häntä. Näytti, että monella olivat asiat samalla tavalla. Jätin kaikki ja läksin. Saamme kuitenkin ylitöitä tänään. Kaupungin keskustassa oli suoranainen sekasorto. Liikenne oli aivan lamassa. Monta autonkuljettajaa oli hävinnyt autoistaan ja linja-autoista. Raitiovaunut seisoivat paikoillaan pitkissä riveissä. Ne kuljettajat, jotka olivat jäljellä, yrittivät pujottautua eteenpäin. Ihmiset olivat puolihulluja. He juoksivat edes takaisin omaisiaan etsien. Poliisi ei voinut mitään. Rouva Holland vääntelee käsiään, itkee ja juoksee kotiinsa. Andersen ja hänen vaimonsa menevät sisälle. Radio antaa lisää tietoja kadonneista ihmisistä. Merellä monista laivoista on hävinnyt ihmisiä. Synnytyslaitokselta ovat kaikki vastasyntyneet hävinneet. Hoitajat ovat pelon vallassa. Äidit valittavat epätoivoisina. Monet hoitajat ovat myöskin poissa. Vanhainkodista on myös hävinnyt monta. Radio ilmoittaa kello 11, tällä kertaa Lontoosta, että siellä on myöskin kello 9 hävinnyt koko maasta suuri joukko lapsia ja aikuisia. Se on selittämätöntä. Monet papit ovat kutsuneet seurakuntansa koolle. He ovat todenneet, että rukoilevat ja tosi uskovaiset ovat poissa. Monta pappia ja saarnaajaa on kadonneiden joukossa. Eräs piispa jossakin suuressa hiippakunnassa on kutsunut pappinsa koolle. Nyt on 3,5 tuntia kulunut ensimmäisestä tiedonannosta Oslosta. Koko ajan on virrannut uusia tietoja katoamisista kaikkialta. Kaukoidästä Koreasta tulee mitä huomiota herättävin uutinen. Monta tuhatta henkilöä on kadonnut, niiden joukossa paljon sotilaita. Jos yrittäisi kuvailla tilannetta, se olisi aivan mahdotonta. Kaikki ovat pelon vallassa. On kyllä monia, jotka sättivät ja kiroilevat niin Jumalaa kuin ihmisiäkin. Eräs mies juoksee kadulla, vääntelee käsiään ja huutaa, olkaa varuillanne, kohta me kaikki katoamme. Hän on kadottanut järkensä. Eräs vanha nainen seisoo kädet ristissä ja katselee taivaalle. Hän sanoo, ei, ei, kun emme olleet valmiina hänen tulonsa edellä, hän ei enää tule ketään noutamaan. Herra Jumala, Jeesus, auta meitä, nyt se on tapahtunut. Olen ollut uskovainen koko ikäni. En osannut arvata, että hän näin nopeasti tulisi. En ole ollut kyllin valveilla. Iltalehdissä on selostus tapahtumasta. Ihmisiä kehotetaan olemaan rauhallisia. Poliisit ja viranomaiset työskentelevät kuumeisesti saadakseen selville kadonneiden lukumäärän. Tiedemiehet, erityisesti meteorologit, ovat toiminnassa löytääkseen syyn tähän salaperäiseen tapahtumaan. Nyt alkaa tulvia tietoja Amerikan itävaltioista. Poliisit saavat lisää tietoja kadonneista ihmisistä. Vaikeita liikenneonnettomuuksia on tapahtunut asian yhteydessä, ja monet ihmiset ovat menettäneet henkensä. Uutisista päättäen tämä tapahtuma on koskettanut koko maailmaa. Maapallon eteläosassa on tapahtunut samaa kuin täälläkin. Hirveä levottomuus vallitsee kaikkialla. Näyttää siltä, etteivät ihmiset uskalla mennä levolle yöksi. Kaduilla neuvotellaan hysteerisesti tapahtuman johdosta. Tullaan lopulta siihen tulokseen, että kristityt ja kristinusko ovat olleet siihen suurimpana syynä. Ne, jotka henkilökohtaisesti tunsivat kadonneita, tiesivät kertoa, että he olivat uskovaisia intoilijoita ja viattomia lapsia. Eräs työläinen oli sanonut, nyt on Hans Olsen poissa. Hän on kokenut sen, josta hän aina puhui, että Jeesus tulee pian ja noutaa omansa pois. Niin, vastaa joku toinen. Meidänkin joukossamme oli yksi tuollainen. Nyt hänkin on poissa. Nyt täytyy viranomaisten puuttua asiaan ja kieltää kaikki uskonnolliset asiat. Tämä tapaus ei saa toistua. Oi ei, huudahtaa yksi joukosta. Tämä ei tule enää koskaan tapahtumaan. Olisimmepa vain kuunnelleet, mitä saarnattiin. Meidän kohtalomme olisi ollut toinen. Nyt meidän on pakko elää tässä sekasorrossa ja tässä helvetissä. Ja vielä pahemmaksi se vain muuttuu. Jaha, sinä uskoit heihin, olisit mennyt heidän mukanaan, sanoi eräs.
Toivomukseni on, että olisin voinut, vastaa tämä ja menee pois. Joku huusi hänen peräänsä. Sinut pitäisi hirttää, sinut ja kaikki ne, jotka puuttuvat tuohon mielettömään uskontoon. Seuraavana päivänä lehdet eivät voineet antaa tyydyttävää selostusta asiasta. Kaikki on ja tulee olemaan selittämätöntä. Kaikista maista tulee samanlaisia tietoja. Lähetyskentiltä ilmoitetaan, että suuri joukko kristittyjä on kadonnut. Muutamia on jäänyt jäljelle. Paljon pappeja ja saarnaajia on jäljellä kokouksessa, joka kutsuttiin koolle. Monta tosin oli poissakin. Hermostuttava ja masentava oli tilanne. Monet olivat onnettomia. Kukaan ei epäröinyt tapahtumaa. Se oli ennustettu ylöstempaaminen, joka koski pyhiä. Morsiamen ylösotto. Monet tunnustivat, etteivät he teologisesta sivistyksestä ja Jumalan sanan tutkimisesta huolimatta koskaan osanneet kuvitella sen juuri tällä tavalla tapahtuvaksi. He olivat vieraita uudesti syntymisen ja lapseuden hengelle. Eräs nuori pappi virkkoi. En ole koskaan opettanut tällä tavalla. Professorit eivät ole opettaneet sitä, mitä näinä päivinä on tapahtunut. Mielipiteet olivat kuohuksissa, joten neuvottelut eivät olleet asiallisia. Poliisin käännyttyä yleisön puoleen saadakseen yleiskuvan tapahtumasta, olivat he samaa mieltä antaessaan selostuksen. Mikä tapahtui, oli Raamatun mukaan ennustettu niin sanottu morsiamen ylösotto. Toisin sanoen, Jeesus haki omansa pois. Se on kaikki, mitä voimme sanoa. Poliisi ei kuitenkaan antanut tätä lausuntoa julki, päätettyään, että se oli tulos hysteerisestä ja hermostuneesta mielentilasta. Tapahtuma on niin laajakantoinen, että siitä täytyy tulla hallitusasia. Jos uskonto ja kristityt ovat siihen syynä, niin täytyy kirkot ja kappelit sulkea toistaiseksi, kunnes on saatu enemmän valoa asiaan. YK on paras keskus selvittämään ja tutkimaan tuota asiaa perusteellisesti. Kristittyjen piirissä oli tilanne masentava. Eilen sunnuntaina olivat kaikki rukoushuoneet ja kirkot täynnä ihmisiä. Monet seurakunnat olivat ilman paimenta ja monta jäsentä oli myöskin poissa. Vertaa Aamos 8. luku, jakeet 11-13. Monissa seurakunnissa oli vain harvoja seurakunnan jäseniä jäljellä, mutta yleisön määrä oli suuri. Monia oli suuri onnettomuus kohdannut. Ihmiset tahtoivat kuulla Jumalan sanaa, mutta se oli poissa. Joku yritti lukea, toiset itkivät, mutta suuri yleisö oli yksimielinen siitä, että kristinusko oli pääsyynä tähän valitettavaan tapaukseen. He tahtoivat saada siihen selvyyden kristityiltä ihmisiltä. Monet tulivat etsimään apua Jumalalta ja olivat syvästi onnettomia. Monissa kokouksissa vallitsi suoranainen sekasorto. Eräs mies pui nyrkkiään ja huusi eräälle papille. Se on sinun syysi, että meistä niin moni jäi jäljelle. Sinä et koskaan todistanut, että Jeesus tulee noutamaan omansa, ja vielä vähemmän todistit sydämen puhtaudesta ja pyhän hengen voimasta. Samoin, että kaikki pitää olla selvänä Jumalan ja ihmisten välillä. Minä tiedän, mikä minulla oli esteenä, vain pikku asia. Mutta, Herra Jumala, auta. Vaikene, sanoi pappi. Hän luuli täyttäneensä velvollisuutensa. Tällä tavalla toinen syytti toistaan, itkien ja valittain. He kolkuttivat ovelle, mutta se oli suljettu. Tilannetta ei voida kuvailla. Ihmiset olivat tietoisia siitä, että hirvittävä aika oli tulossa. Ovi oli suljettu, mutta he kolkuttivat ja huusivat. Kaikki ne, jotka olivat tyytyneet ulkopuoliseen uskontoon ja sen muotoihin. Monet olivat mukana toveruuden vuoksi, toiset taas mukana laulukuoroissa. Monelle seurakuntaelämä oli ollut vain ajanviettoa ilman sisäistä elämää. He kolkuttivat suljetun oven takana. Herra, Herra, avaa meille. Kaiken lisäksi kuultiin hirveä huhu, että kolmas maailmansota saattoi puhjeta milloin tahansa. Ystävä, pidä huoli siitä, ettet jää tänne saatanan hallituskaudeksi, vihan ajaksi. Mene kaikki valtiaan Jumalan kasvojen eteen, rukoile nöyrästi armoa ja valoa. Vielä tänään on armon aika. Vielä tänään voit tulla Jeesuksen Kristuksen omaksi. Silloin pääset mukaan, kun hän noutaa omansa.
Tämä on puhutteleva kertomus siitä, mitä eräänä päivänä tulee tapahtumaan, kun Jeesus tulee noutamaan omansa. Oletko ystävä tänä päivänä jo Jeesuksen oma, uudesti syntynyt ihminen? Ollaksesi valmiina Jeesuksen tullessa, sinun tulee uudesti syntyä Jumalan sanan ja Pyhän Hengen kautta Jumalan lapseksi. Jeesus sanoo, totisesti, totisesti minä sanon sinulle, joka ei synny uudesti ylhäältä, se ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Johanneksen evankeliumi, 3:3. Jumalan valtakunta odottaa niitä, joista tulee Jumalan lapsia. Kysyn, että miten voisin tulla Jeesuksen omaksi? Raamattu antaa tähän vastauksen. Kaikille, jotka ottivat hänet, Jeesuksen, vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi, niille, jotka uskovat hänen nimeensä. Johanneksen evankeliumi, 1:12. Kehotamme jokaista tämän kuulijaa tekemään tietoisen ratkaisun, vastaanottamaan Herran Jeesuksen omakohtaisena vapahtajana sekä tunnustamaan syntinsä Herralle, että voisitte olla valmiina Jeesuksen saapuessa ja tullaksenne hänen omikseen. Uudesti syntymätön ulkonaisen uskonnollisuuden harrastelija jää ulkopuolelle Kristuksen häiden. Sinun tulee siis ehdottomasti uudesti syntyä Jumalan lapseksi ja saada syntien tunnustamisen sekä parannuksen kautta syntisi anteeksi Jeesuksen veren ja ristin kuoleman tähden. Vähempi ei riitä. Taivasten valtakunnan ovet ovat suljettuina ja pysyvät iankaikkisesti suljettuina uudesti syntymättömiltä ihmisiltä. He jäävät tänne, kun Kristus tulee noutamaan omansa kirkkauteen. Vain uudesti syntynyt ja Jeesuksen veressä syntinsä anteeksi saanut ihminen on Jumalan lapsi ja Kristuksen opetuslapsi. Sillä vain uudesti syntynyt ihminen on hengestä syntynyt. Johanneksen evankeliumi, 1:13. Rakas ystävä, voin et ajatella, että minä olen niin suuri syntinen, ettei minulle ole tarkoitettu Jumalan rakkaus Jeesuksessa. Olen elämässäni tehnyt niin paljon pahaa, ettei Jumala voi minua hyväksyä lapsekseen, vaikka haluaisinkin. Ei ystävä, ei Jumala ajattele näin, vaan juuri sinua, joka tunnet syntisi ja pahuutesi Jumalan edessä. Ja tiedät olevasi Jumalan avun sekä rakkauden tarpeessa. Juuri sinulle kuuluu se sovitustyö, minkä Kristus on ristillä suorittanut. Jeesus itse sanoo Raamatussa, en minä ole tullut kutsumaan vanhurskaita, vaan syntisiä. Markuksen evankeliumi, 2:17. Ja vaikka olisit kerran jo uskoon tullut, mutta tänään elät synnissä, sinullekin kuuluu Jumalan rakkaus, kun vain omistat sen uskossa itsellesi. Taivas on niin ihana paikka, että sinne kannattaa pyrkiä. Jeesuksen tulemisen jälkeen syntien tunnustaminen ja niiden hylkääminen on jo myöhäistä, kun Jumala ei enää kuule kolkutuksia. Tänään tätä kuunnellessasi sinulla on mahdollisuus kokea pelastus ja uudesti syntyä Jumalan lapseksi. Ota sen tähden Jeesus vastaan omana vapahtajanasi ja tunnusta hänelle kaikki syntisi. Niin Herra julistaa kaikki sinun syntisi sinulle anteeksi Jeesuksen veren ja ristin kuoleman tähden. Oletko valvomaton Jumalan lapsi? Kerran usko on tullut, mutta nyt olet kylmentynyt. Tule, rakas ystävä, sinäkin Jeesuksen ristin juurelle itkemään syntejäsi ja puhdistautumaan Jeesuksen veressä. Kylmentyneen tai langenneen Jumalan lapsen on siellä turvallista olla, kun Herra sanoo, ettei hän heitä ketään pois, joka hänen tykönsä tulee. Sinäkin saat siksi tulla sellaisena kuin olet, ja ristin juuressa saat omistaa Jeesuksen veressä täydellisen syntien anteeksiantamuksen ja uuden rauhan sekä ilon sydämeesi. Saat myöskin omistaa uskossa Pyhän Hengen täyteyden omalle kohdallesi, sillä ilman Jumalan voimaa ei kukaan jaksa valvoa eikä odottaa Jeesusta Kristusta. Valmistaudu Jeesuksen tulemukseen ja iankaikkisuuteen. Nyt kun on armon aika ja pelastuksen päivä, huomenna se voi olla jo liian myöhäistä.